tässä videossa. No niin, tänne lähdetään sentään 368. 4,20 metristä. 80. Ei kun 80. Siis 4,80 metristä. Noniin. Let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Se on let's go. Se on suruna ja moina. Mitä haittaa? Ei! Noniin, sitten on kripikortsa, niin sitten alkaa tää päivä olla purkissa. Noniin. Ja kiitti kaikille 34 tilaajasta. Mä kyllä teen sen spessun vielä, mutta... Ja voitte kommentoida, että mikä se olisi. Niin, voitte kommentoida, mikä se spessu olisi. Noniin. Tää video alkaa olla tässä ja viimeinen kripikortsa. Sitten tää video varmaan loppuu. 5, 4, 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Se on moikka ja surua. Oli ihan hyvä. Oli ihan hyvä. Joo. No. Se oli uudesta. Ei tämä video vielä oikeasti lopu. Noniin, toinen päivä. Koitetaan hyppimään ja toivottavasti menee hypyt hyvin. Tää vielä. No niin, 6 päivää ja tultiin taas tänne hyppimään ja... Niin. Joo. Eilenkin hypittiin täällä ja... Niin, tultiin tänne taas. Joo. Sitten hyppimään. Hyppyön pariin. Mutta uimausit vaihtuu. Sitten hyppyön pariin. No niin, sit lähdetään hyppyyn. Eka yksi lämpöhyppy. Otetaan ihan normiklassikki. 5, 4, 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Let's go. Klassik! Oe! No niin, nyt lähdetään hyppää vähän korkeammaksi. Niin, 5 metriä. yli 5 metriä. Lähdetään heittää klassista tästä. Ehkä 5 metriä 30 senttiä. No ikinä sypännyt tästä suoraan klassista. Tämmöksiä. Tää tulee ihan crazy. No niin. Mitä sä ähkit siinä? Noniin. 5, 4, 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Let's go. Nice! Se oli helppoa. Joo. No niin, nyt lähdetään heittää volttia tosta. Tätäkään mä en oo ikinä tehnyt, mutta... Eikö taas äskeistäkään tehnyt? Oo ikinä sypännyt tosta, mutta... Silti vedin... Otetaan kartsan siitä, mutta... Nyt lähtee voltti tästä. Vähän jännittää. 5, 4, Makkara. 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Let's go. Kamera tuli vähän jäljessä. Mä kuvasin tätä, kun sä hyppäsit. Joo, mä kuvasin tätä. Näkyy just se just. Lähdetään tekee kripikortsa molemmilla jaloilla. Joo. 5, 4, 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Ja kameramieskin musta kuvat. Joo. Voi nyt vähän tärisee. Makkara tuli eteen. Wow. Oliko hyvä? Joo. No niin, nyt me laitetaan tämmönen meidän itse tehty tämmönen alus tonne Niin. veteen. No niin, pysäytä. Tää on pysähtyä. Sika löytää ton, niin se saa sen pitää. Oh joo. Semmonen vei, että tää on Päijänteellä. Niin. Astu heti. Milloin tää voi laittaa? Nyt. Ehkä. Heippa! Heippa! Ja jäi sinne. Näemme joskus se.
ainakin se toimii, jos jotain. No joo. Tehtiin sen voimalla. Heippa! Toivon, että nuo isoja veneen aallot kaataa sen. No joo. Elikkä mä nyt vähän varastan tämän videon, mutta kommentoikaa, että minkä Elmo tekee 30 tilan spessuksi. Tilatkaa Roine yhteen. Joo, ja tilatkaa mun kanava. Heippa! Tilaa kanava, jos oot ihminen.